No niin, moikka. Tänään alkaa mun kesää muodonmuutos, niin sanottu glow up. Mä tuun muuttaa koko kehon. Paino on 65. Mä tykkään treenaa, vaikka tällaisella painolla ehkä ette uskois. 110 on paino tällä hetkellä. Sitten kulmat, ripset, hiukset pitkäksi, ehkä vaalea, ehkä musta. Huulitatuointi ehkä. Ja KK-vaatekaappi, mä oon tullut monta tuhatta, että on kaikki hienoja uutta. Ja tietenkin sieltä paikoista, mitä mä mainostan, niin sieltä kaikenlaisia ihotuotteita ja joitain bikineitä, joihin mä keksin sitten mainoksen kesällä.